Se on morjesta. Mennään taas katsoa tätä Ramsimia, mutta tässäkö nyt ei ole sit kun tää yksi vai? Aha, okei. Joo joo. Mut täällä, mikä on tää E2 sitten? Katsotaan, millainen talvi on ja tää se, että miten tiuhaa ne vaihtuu. Tää on vähän tämmönen, kun mä en nyt oikein niinku tiedä. Tiedä mitä totanan. Voi kaikki tarkoittaa. Ei, nyt tässä on eri. Mistäs mä pääsin? Mun täytyy ottaa kyllä täältä. Tämä on ratikkasimu käyttöön. Noin, ja katsotaan se. Okei, eli tää on nyt käynnissä. Hetkonen, oltiinko me nyt jollain asemalla? Pitää olla ketään matkustajia, me voidaan ilmeisestikin mennä. No mistä mä näen nopeuden tästä? Mistä mä tiedän tän nopeuden? Hetkinen, mistä mä tiedän, minne mä ilmestän ne muuten vasemmalle? Tietyks mun tähänkin nyt säätää erikseen? Eiks näet saa kopioitua täältä? Okei, mikäs muu mahtaa olla? Kasinäppäin. Toi. Noi on. Off. Right. Left. Poistetaan tommonen kokonaan ja missä se on tuolla B, katsotaan, joo se on numero 7 kyllä. Door release. Otetaan tommoset pois ja mikäs tää sit vois olla? Tää toi.
Ja nyt mun on pakko katsoa ne täältä. Door release. Nelonen. Toi jos 8. Okei, se ei toi. Se ei toi. Tonne. Tommonen ja... Missäs täällä sit on toimissa vaihdetaan noin... Neutral... Hetkinen, eikö tässä pysty vaihtamaan ollenkaan? Niin kuin tota rataa. Ilmeisesti ei. Saadaanko nyt niin kuin mennä vai ei? Mun mielestä ei. Mä nyt menen silti. Ei kyllä varmaan edes oo mitään pyörätuoli. Se tuntuu kiinni nyt toi. Mä saan tässä nyt nää ovet kiinni. Ei se tietenkään lähde, kun mulla on toi ovi auki. Ei mikä. Hyvä kun näistä nyt niinku tajuais jotain. Noniin, joko nyt? Noniin, jaha. Vai koskeeks tää nyt meitä? Koskee kai. Ei vitsi, nyt mä oon ihan kujalla nytte. Oliko siihen nyt joku nyt saa?
Schlossplatz-Stachus. Umstieg zur U4, U5 und zur S-Bahn. Change here for U4, U5 and S-Bahn Services. Me saadaan ilmeisesti mennä. Ai ja nyt se, niin se näyttää tossa, että meillä vaihtuu toi, toi raide. Kulkun siinä kohtaa silti niinku vilkkuu käyttää. Pätkimistä on havaittavissa. Noin. Ainakin nyt nämä näppäimet on aivan sekaisin. Tää menee muuten näitä raiteitakin kyllä. Todella paljon joka suuntaan ristiin rastiin. Kyllä komeen näköistä tota maisemaa. Jaa, nyt me saadaan mennäkin. Straße. Joo, okei, eli nyt tossa on toi nuoli suoraan eteenpäin, niin se kertoo mulle, että mihin mä oon menossa, mutta nyt tässä on niinku automaattiset raiteet sitten. Niin, onks tuolla nopeus? Näinkö? Esestä. Päästä liikenteeseen taas. Tää on vähän tämmöstä, kun tää liikenteeseen jos menee muutenkaan oikein näit sääntöi osaa ihan kunnolla. Karolineplatz. Kolmekymppiä mennään nyt.
kyllä mulle ei mitään hajua koskaan näitä tommosia vilkkuja esimerkiksi kun voisi käyttää. Wow, mitä täällä nyt tapahtuu? Nyt pitää parakin mennä. Vai? Miten mulla on toisen ratikan niinku persuksessa kiinni? Pysäytetään silti. Onko mennyt niinku liian nopeasti vai mitä tässä nyt on? En kyllä sieltä porukkaa pois lähtee. Reitiltä ei eksyt tällä systeemillä. Pinakotheken. Me varmaan pysähdytään noihin ihan auton liikennevaloihin. Ai, kun on siinä meillekin oma. Kaikki saksaksi, niin en mä niinku taju näistä mitään. Nopeasta kiihtyy kyllä loppupeleissä. Tää on tommoista ärsyttävää nykimistä tässäkin pelissä on. Mä en ymmärrä noita nappeja kyllä nyt ihan täysin edelleenkään. Mitä tää F nyt tarkoittaa? Schellingstraße. Ensimmäinen auto, mitä joutuu väistämään. No, voidaan tähän nyt jättää silti. Tää on liikennevalo pois käytöstä.
Nordendstraße. Tämä on niin kuin siisti pätkä, kun silloin viimeksi mitä sitä video tehtiin, niin se oli joku semmoinen kaistale vaan, missä ei kyllä niin kuin oltu tavallaan juuri missään tekemisessä tämän muun liikenteen kanssa. Taas mä otan kiinni ton edellä menevän ratikan näköjään. Mä ajan varmaan ylinopeutta niin paljon. En mä tiedä mikä täällä on nopeusrajoitus. Mennäänpä muuten herkästi tonne niinku... tonne tota hätäjarru puolelle. Voisit sä mennä nyt siitä edestä? Kiitos. Sä viet vaan kaikki mun asiakkaat sieltä. Kaikki hyvin. Ollaan ainakin vähän kylmä vissiin. Taas tuli tommonen F. Mitäköhän se meinaa? Kommentoikaa jos tiedätte mitä tommonen F-kirjain tossa nyt tarkoittaa. Elisabethplatz. Voiko se olla, että tässä oli 25 kilsaa tunnissa se normaali rajoitus sitten? He haluu meikäläisen kyytiin sitten ennemmin. Nyt se meni tolleen kertalaakista. Nyt vähän tyhmä vaan vetää tässä näin. Kurfürstenplatz. Ei pysty ohittamaan. Eiks tohon nyt mene niinku ketään? Nää tulee kaikki mulle. Mä haluun tämmöseen vanhan ajan tyylikkääseen. Niin oikeille menevät, eli niin kuin me saadaan nyt mennä.
Se kyllä jyräs. Jyräs muuten sen nyt. Clemensstraße. Pienentäkään haju, että miten pitkä esimerkiksi tällainen reitti on. Olikohan tässä joku mappi jossain? Ei tainu olla. Se peili toimiikin hienosti. Tää ei oo selvinnyt täältä seuraavaltakaan pysäköltä vielä eteenpäin. Äkä yhtään Seatin logoa muistuta. Oho, mun piti painaa jarrua. Itseasiassa kuuluuks tohon muuten täällä edes pysähtyä, kun onks toi linja-autolle? Tää on täällä keskellä tää raide. Karl Theodorstraße. Ja sama nyt kun päästään tämmösen keskikaistalle, niin pistetään vähän vauhtia lisää. Tässä tapahtuu, jos mä nyt vedän päin. Aha. Eiku jes, just näin. Tää oli se, mitä mä siinä periaatteessa toivoinkin, että tapahtuu, koska nyt mä sain periaatteessa niinku kadotettua sen toisen tosta. Taas mennään. Saanko mä muuten mennä? Tänähän liikennemerkkejä. No, ehkä me pyssätään tonne seuraavalle pysäkille ja... Schaltplatz. Umstieg zur U2 und U3. Change here for U2 and U3. Endstation. Terminus. Hyvin ehti jarruttamaan. Siinä on sieltä tulikin end station, joten... Mutta niin ihan jees. Okei, onks tuolla? Voidaan laittaa vilkkua sitten tonne päin. Eikö tässä oo mitään valoja? Tosissaan ihan hauska peli olisi, kun noin vähän näkyisi noin nopeusrajoitukset jossain paremmin ja olisi nämä ohjeet vähän selkeämmät, mutta eiköhän me päätellä tämä video tänne päätepysäkille tältä erää. Se on nyt morjesta!